liikkeet, silloin sä työt eteenpäin. Varo siirtää sitten jalkaa ihmeesti eteen. Sun täytyy ajatella siinä niin kun kantapäällä on se pysynytkään, että jäädä loppuun siinä. Hyvä ja ihan käy. Tässä sä voit vielä vähän rohkeammin katsoa. Hiukan hitaampaa harjoitusrakenteessa metsässä on helppo liikkua. Ajamattokaa matalasten kehosten kanssa. Varoitteessa niin ympyräiset ulkokylkiä. Sä hiukan annette vaan seurata sitä koko ajan sitä oikealle, niin kun se pyttää vielä vähän tuonne koiran ulkopuolelle, niin silloin saa sitä vähän keskittyä. Ja tuosta hidaan. Sä voit tehdä Anette niin myös omaan tahtiisi, koska nyt tää on hyvä. Ja sitä kun saatte lukemaan muutkin tänne päin, niin voidaan kärkisuoraan nostaa vaikka. Ja sit otat takaisin. Okei, kyllä mä luulen, että voitan että sinne koittaa sitä laulaa. Se on riittävän kahtana murasta, kun mun menee urautukin. Ja sit muistat, että sä koko ajan kaarat sinun vasemmalle, niin silloin se ei pääse niin lähtee sillä kovaa niin kuin se äsken lähti. Noin. Nyt on vielä lähdetään viimeinen. Päivät tuli ja kevennyksen.